Saisit varmaan höpinääkin taas. No miksipä se ei? Tällä kertaa kahvi menee mustana. Siis teatteriin lähtöä. Teatterit on ihan jänniä joskus. Eilen tuli oltu ja tänään taas. Suomessa harrastusteatterit on yllättävän hyviä. Ja se tosiaan johtuu siitä, että siellä on niin paljon ihmisiä, jotka pyrkii sinne teatterikorkeakouluun ja sinnehän pääsee joku parikymmentä kappaletta niistä jostain tuhansista, niin aika paljon sitten erilaista talenttia valuu sitten näihin harrastelijateatteroihin, missä ei siis, niin, sinne valuu. Teatterihan oikeastaan, jos miettii teatterin eroa ja elokuvan, niin se juurikin on siinä, että tietenkin siinä on elävät ihmiset. Kuvan laatu ei ainakaan paremmaksi voi muuttua. Siinä on elävät ihmiset ja monestihan se tulee mietittyä, että mikä siinä teatterissa eroaa siihen elokuvaan verrattuna. Tai siis kun elokuvassa on ihmisiä, jotka näyttelee ja erilaisia tapahtumia. Elokuvassahan tietenkin sitten on paljon enemmän vapauksia toteuttaa tiettyjä asioita. Nyt tarkoitan juurikin jotain tietokoneefektejä, jos tehdään, animoidaan jotain ja niin edespäin. Teatteri ehkä taitaa kuitenkin pointtina olla vähän samanlainen kuin kirjan lukeminen. Eli siinä katsoja rakentaa enemmän sen asian ympärille ja antaa itse sitä merkitystä siihen esitykseen. Jotenkin niin, että kuin kirjassakin selitetään, että mikä se ympäröivä miljöö on ja tila, ja annetaan lukijalle omat eväät sen kehittämiseen, niin vähän sama teatterissakin. Varsinkin harrastelijateatterissa, jos ei ole rahaa tai muuta kykyä näihin propseihin, mitä on jossain kaupungin teatterissa, niin eikä sen tuntu edes haittaamaan. Teatterin olennaisin osa on dialogi, mitä ihmiset käyvät, tai monologi, riippuen minkälainen teatteri kyseessä. Ja tietenkin se, että siinä voidaan olla interaktiivisia yleisön kanssa. Ja sitten se, silloin teatteri on parhaillaan, kun sitä harrastetaan sitä interaktiivisuutta. Koska silloin pystytään juurikin tekemään sitä, mitä ei pystytä tekemään elokuvissa. Teatteri kuitenkin ehkä hieman murroksessakin tällä hetkellä, sillä teatterista on tullut yhä multimediaalisen. Siinä käytetään enemmän multimediaa. Katsoin aikoinaan Tuntematon sotilasnäytelmän, niin siis tämä, joka ei ollut ihan normaali Tuntematon sotilasesitys, vaan siis jossa oli kaiken näköisiä populaarikulttuuriviittauksia ja komiikkaa ja ei selkeätä juonta. Niin esimerkiksi siinä näytettiin paljon videokuvaa ja sitten siinä oli videokuva jostain chatista ja kaikkea tällaista. Eli ja sitten tietenkin kaikki tämmöinen äänimaailma ja muu, niin se tosiaan oli, että tuntui siltä, että katsoi tämmöistä hybridimuotoa, koska siinä oli ihan, niin kuin, ihan juoneellisiakin tarinoita siinä. Näytettiin videolta, joka toimi hyvin. Ei välttämättä kaikessa, mutta siinä se onnistui tosi hyvin. Erityisesti kauhuteatteri on sellaista, jota haluaisin nähdä enemmän. Kävin aikoinaan katsomassa Vaasassa Stephen Kingin Piinan, jossa siis eräs nainen kidnappaa tällaisen kirjailijan, jota hän fanittaa sairaaloisesti ja muun muassa leikkaa kirveellä sitten jalan pois, ettei hän pääse pakenemaan. Niin, valkojalat. No ihan sama. Niin siinä juurikin saadaan se hyvä jännitys yleisön ja näytelmän välillä, eli kun itse sekopää kautta tappaja on ihan oikeasti siinä näytelmän lavalla.
olen aina miettinyt, että olisi hienoa, jos kaunäytelmissä niin joku yleisöstä vaikka tapettaisiin. Eli tai siis ehkä lopettaisiin vaikka, murha ei voisi liikkua yleisön siellä välissä. Ja sitten vaikka juurikin pelotella tuolla tavalla, koska kyseessä on kauhu. Kauhussa on ideana juurikin, että pelkää. Eli aina on vaan tietenkin, että laittaa sit siihen, että jonkunlaisen disclaimeri, että ei suositella herkkähermoisille ja yleisökin on sitten mukana siinä esityksessä. Toki kaikista paras olisi, jos se tulisi ihan yllätyksenä, mutta siinä on tietenkin ymmärrettävää, että joku nyt ei voi vetää veistä sun kurkulle ja sitten sanoa, että on nyt teatteria. Eli tämmönenhän olisi ihan hieno asia. No, teatterihan tosiaan on pisin teatteri, mitä mä oon kattonut, on ollut 5 tuntia. Se oli täällä Pohjantähden alla ja taas Vaasan teatterissa. Siinä kyllä, no yllättävän hyvin se aika meni. Että siinä sitten jaksoi ihan 5 tuntia kattoa. Mutta se oli tosiaan pitkä, mutta ihan viihdyttävä. Ja täällä Pohjantähden allahan on ihan helvetin iso teos. Että helposti varmaan saisi paljon pitemmänkin kuin 5 tuntia siitä, mutta kuitenkin jos teatteri on hyvin tehty, niin siinä on, se on hyvin tahditettu. Eli monesti teatterinäytöksessä pyritään tahdittaa sillä tavalla, että ihminen seuraa sitä. Eli että sitä dialogia ei ole liikaa, mutta sitä ei ole myöskään liian vähän. Eli ei ole liian pitkiä taukoja dialogissa. Ja pyritään sitten tahdittamaan se actionikin sen mukaan. Sitten tietenkin teatterissa on kaikennäköisiä muitakin ulottuvuuksia, mitä voidaan katsoa läpi. Eli teatterin ei tarvitse tapahtua siellä yhdessä näyttämällä. Yhdessä näyttämässä, ja se, vaan siis se voi tapahtua kadulla. Ulkoilmateatteri esimerkiksi tietenkin. Se voi olla liikkuva teatteri. Esimerkiksi muistaakseni pääsiäisen aikaan täällä Helsingissä oli aina toi, kerran kävin katsomassa sellainen, siis Jeesuksen tästä se tapahtuma teidän edeltäjänistä ristiinnaulitsemista. Mä en nyt ihan muista, mun mielestä se ei ollut ihan koko Jeesuksen tarinaa, mutta kuitenkin. Niin se tapahtui sillä tavalla, että se tapahtui monessa eri paikassa. Ja että se ihan niin kuin liikkuu, se teatteri ja ihmiset liikkuu sen mukana. Ja sitten päättyi muistaakseni sinne temppeliin, siis tuomiokirkon, tuomiokirkon eteen, muistaakseni, tästä on nyt aika kauan, kun mä olin viimeksi siinä, niin sinne ja siis ristien naulitsemiseen. Mutta se oli tosi mielenkiintoinen, siinä siis ihan pääsi sitä liikkumaan ja katsomaan, kun näyttelijät kävelee siellä ja näyttelee tietenkin. Niin, kaikkia tällaisia ulottuvuuksia teatterissa voidaan sitten ymmärtää ja mieluummin tätä voisi tehdä enemmän. Tai varmaan on tehty, en ole vaan ollut tietoinen siitä. Sittenhän on kaiken näköisiä, mitä voi tehdä. Siis tulee mieleen myös, että osa peleissäkin on ollut teatteria. Siis olen ollut itsekin mukana. Eli voidaan siis tehdä niin, että pelihahmoilla, siis ihan nyt tuttu termi monelle MMO-pelaajalle, eli ihan niin kuin rooli leikitään, eli leikitään sitä hahmoa. Ja sitten siinä voi olla tilanteita, missä ihan käydään jotain vaikka isompaakin taistelua ja ihan juonellista, eli se on periaatteessa teatteria. Ja siis varsinkin siinä mielessä, kun ihmiset voivat sivusta seurata sitä. Totta kai se tapahtuu sen maailman sisällä ja niin edespäin, mutta teatteri se minun kielessäni on. Ja tämmöistäkin sitten varmaan jossain vaiheessa. Eli ihmiset seuraisivat jotain virtuaalimaailmaa. Siis että näyttelijät kontrolloisivat virtuaalihahmoa ja ihmiset seuraisivat sitä tilannetta. Se olisi hyvin mielenkiintoista. Siinäkin taas niin kun saataisiin paljon uusia ulottuvuuksia. Ja tärkeintähän tässä on nyt se, että se tapahtuu livenä. Ja että siihen saataisiin siellä sitä interaktiivisuutta katsojilta.
parhaassa tapauksessa katsojat itse olisivat mukana näytelmässä ihan näyttelijöinä. Tämäkin on myös semmoinen interaktiivisen laji, joka voi viedä tähän asti, eli myös itse katsojat ovat näyttelijöitä. Tämä on ihan hyvin sovellettavissa sitten ihan normaali teatteriinkin. Totta kai siinä on omia vaikeuksia, varsinkin kun me olemme suomalaisia. Emme helposti lähde mukaan. Mutta jos en väärin muista, niin on ollut monia teatteriesityksiä täälläkin, missä on ihan itse näyttämällä voinut mennä. Oltais nyt. Taisi olla Tuntemattomas sotilas, missä itse asiassa yleisöstä haettiin ihmisiä. Tästäkin on kauan aikaa, kun se oli, mutta... Ja mulla on tämmönen... Joo. Kyllä mun mielestä siis haettiin ihan yleisöstä ihmisiä siinä näyttämällä. Niin kaikki tämmönen on niinku se mun mielestä, mitä olisi nyt erityisesti teatterissa, kun elokuvia on ja niin edespäin, että teatteri pyrkisi nimenomaan ottamaan, tekemään sitä, mitä se nimenomaan pystyy tekemään, mitä elokuva ei pysty tekemään. Tai pelit oikeastaan, koska pelit ovat yhä enemmän niin kuin TV-sarja tai elokuva. Ihan hyvin nyt, jos puhutaan vaikka Walking Deadistä tai sitten, tai muutenkin vain lineaarisista peleistä, niin enemmän ne ovat niin kuin leffoja tai TV-sarjoja, jotka ovat interaktiivisia. Jotkut esille niin interaktiivisia, eli päätöksellisesti ei ole oikeaa vaikutusta itse tarinan kulkuun. Mutta sekin olisi hienoa, että niinku yleisö voisi vaikuttaa tarinan kulkuun. Eli näytelmäkirjoittaja tekisi niin, että on vaikkapa juoni A, B, C, D. Tai A, B. Ihan mitä siis se voi itse päättää. Ja yleisö vaikka saisi tyyliin päättää, että kuoleeko tämä henkilö. Että päätös olisi suurin piirtein kaksijakoinen ja niillä on selkeät seuraamukset. Eli tyyli joku avioero vai ei, tapetaanko vai ei, joutuu vähän tuomiolle vai ei, ja sitten niin. Ja sittenhän siitä on helppo laittaa se jatkotarina. Tämä olisi minusta hyvin mielenkiintoinen teatterissa. Ja siinähän voisi olla hyviä ulottuvuuksia, siis vaikkapa niin, että jos olisi joku tämmöinen rikos, joku rikokseen liittyvä teatteriesitys, niin yleisö vaikka näkisi, että se olisi vaikka, siinä olisi vaikka joku oikeussali, ja sitten siinä on niin kuin se, jota puolustetaan, se asianajaja ja sitten syyttäjä. Ja sitten me nähdään molemmilta puolilta se tarina, ja sitten yleisö on vähän niin kuin se valamiehistö. Ja yleisö saa sitten päättää, että onkohan syyllinen vai ei. Eli tämmöinen olisi tosi kiva. Siis sillä, että koko yleisö ihan kollektiivisesti seuraa ja yrittää katsoa, että kumpi... Ja sitten siis totta kai annetaan ymmärtää yleisölle, että ne osaa sitten... Jo, että sitten siinä on monta hyvää puolta, koska sitten yleisö saa pohtia. Ja nimenomaan laitetaan koko yleisö pohtimaan sitä. Ihan niin kuin oikeasti. Ja sitten yleisö vastaa ja sitten siinä on vaikka mahdollisesti jäisi mysteeriksi tai sitten ihan näytettäisiin, että tuomisitko yleisö väärin. Ja sitten vaikka käytäs läpi sitä. Että se vaikka se alkuosa, tai siis jos se jakaisi kahteen osaan, niin eka osa on vaan se, että... Ei kolme osaa. Eka osa on se, että mitä tapahtuu, toka osa, että sitä puidaan läpi, ja tokassa osassa sitten aloitetaan päätös, tuomitaanko vai ei, ja kolmannessa sitten seuraukset. Eli sitten taas sen takia mielenkiintoista, että periaatteessa sitten... Näytökset olisi erilaisia, eli se olisi eri tarinat näytöksissä, että voisi olla ihan mahdollisia mennä sitten toisenkin kerran siihen teatteriin. Ja tämmöistä mä itse haluaisin nähdä paljon enemmän teattereissa. Voisi sanoa varmaan innovaatioksikin. Ja tiedän, että jotain tällaista suurin piirtein on tehty, missä yleisö saa valita, mutta ei nyt tullut itselleen vastaan. Sitten tietenkin jotain muutakin mahdollisuuksia on.
mielenkiintoista on olisi, että vaikkapa esimerkiksi kun jossain joku vaikka peli, että siinä olisi joku sota ja sitten se sodan lopputulos päätettäisiin niin, että yleisö pelaa sitä peliä. Sitten katsotaan, mitä tapahtuu, kumpi voittaa. Voi olla, että nämä kaikki on vähän tämmöisiä vähän vaikeampia toteuttaa, mutta mun mielestä niin kuin aina pitää kokea jotain uutta asioissa. Ja eikä aina pidä olla niin taantunut, eli aina on tilaa uusille ideoille ja uudet ideat virkistää. Ja sitten kannattaa muistaa, että aina kun uudistetaan ja niin tehdään uusia ideoita, niin ei ne vanhat koskaan katoa. Vaikka me uudistetaan kuinka paljon, niin emme vanha teatteri katoa koskaan. Kyllä meillä aina on sitä. Aina meillä on semmoista perinteistä ns. Meillä on perinteistä elokuvaa. Nytkin tuli vähän aikaa sitten se Oscar-ehdokas The Artist, joka on mykkäelokuva. Sekin tuli 2000-luvulla siis, niin tai siis 2011, whatever, sellaistakin vielä tehdään. Mitäs muuta? Eikä mulla oikeastaan muuta tuu mieleen. Toki se olisi hienoa, että olisi vaikka joku sellainen, että olisi se teatteriesitys, mutta sitten siellä olisi kaikennäköisiä asioita, mitä vaikka yleisö voisi tutkia. Eli voisi myös olla tämmöinen dekkari juttu, eli yleisö voisi siis vaikka, että siis sillä näyttämällä olevilla tavaroilla on joku funktio, eli siellä voisi olla vaikka jonkun päiväkirja, jota voisi lukea. Eli siis yleisö, että siinä on se tarina, mikä ne näyttelijät tuo. Mutta sitten siinä on monta eri kerrosta. Eli nämä kerrokset voisi olla semmoinen, että jos yleisö, jos sieltä joku lukee vaikka tietyn päiväkirjan, niin se ymmärtää ihan eri tavalla jonkun tapahtuman, mitä tapahtui. Joko sillä tavalla, että se tapahtuma, mikä tapahtui, oli vähän niin kuin valheellinen. Mutta sitten se päiväkirja kertoo sen totuuden. Eli koska ihmistä voi valehdella toisilleen, ja mehän voidaan ymmärtää tilanteita väärin, jos meillä on väärän tiedon vallassa. Tai jos meillä ei ole jotain tietoa. Niin kaikkea tämmöisiä olisi myös kiva olla. Ja erityisesti kyllä sellainen, että yleisö saisi vaikka itse leikkiä sitä etsivää ja ottaa kiinni. Se murhaaja. Tai sitten, että yleisöstä valittaisiin murhaaja ja sitten se uhri. Se kyllä siellä kiva. Semmoisia kyllä, siis semmoisia kyllä on, että leikitään, että En kyllä tiedä missä Suomessa, mutta olen muistan sen aina kuulleni, että tämmöisiä on ollut, missä ollaan ihan niin kuin yhdessä sitten leikitty tällä. No siis ainakin niin kuin kaveripiirissä mä tiedän, että on ollut tämmöisiä siis roolileikkejä. Siis, tai siis nyt hämmentin siis tiedä, mistä mä puhun. Eli siis larppaus. Siis ihan niin kuin, kyllähän tämmöisiä nimenomaan on ollut, tämmöisiä larppauksia, että on joku murhaaja ja sitten se murhaa ihmisiä. Ja siis ihmiset vaikka menee ihan jonnekin saarelle tai jonnekin. Ja tällaista. Ja sitten leikitään tällaista. Leikitään vähän huono sana, siis larppaamisella vähän huono kaiku jostain syystä. En kyllä siis ole itse harrastanut sitä. Joo, en. Siis mietin, että ollut jotain ehkä lähellä sitä, mutta no joo. En mä, siis jos se tapahtuu jossain huoneessa kavereiden kanssa, no kai se sitten ollaan. Niin siis siinä on toki huono kaiku, että se on jotain leikkimistä, mutta larppaaminenhan siis on tosi kekseliästä viihdettä ja nimenomaan ihmisläheistä viihdettä ja aika fiksua puuhaa, koska larppaamisessahan siis kuitenkin, kun sinä ensin käytit hirveästi mielikuvitusta, eläytymistä, mutta myös sitten kaikennäköistä tällaista, että opit ihmistaitoja, siis kommunikointitaitoja ja kaikkea muita ja sitten sekin, että koska ihmiset larppaa, niin nehän on hahmossa. Ja silloin kun on hyviä hahmossaan, niin siinähän voi olla kaiken näköisiä, että siinä vaikka juurikin selvität jotain murhaa ja kuulostelet ihmisiä, niin mikä sen parempaa vaikkapa
esiharjoitusta poliisin uralla. Eli tota, kaikkea tämmöistä, mutta ei kaikista tarvitse olla hyötyä, mutta tuli vaan mieleen, että tämäkin niinku leikkiminen, mutta no ihan hyvin kaikki on sitten leikkimistä, kaikki kirjalukeminenkin on leikkimistä, että mikä siinä on nyt vikana taas, saatana. Joo, 20 minuuttia taas tullut taas täyteen. Mm-hmm.